Tervetuloa pysähtymään, ottamaan hetki aikaa itselle ja omille tarpeille. Voit asettua miellyttävästi istumaan tai sohvalle tai sängylle, lattialle pötköttelemään. Tämä harjoitus kestää noin 10 minuuttia. Toivottavasti sinulla on rauhallinen tila ja aika tässä tälle. Jos sinua tullaan häiritsemään, niin voit olla siitä huomioimatta, jättää sen huomiotta ja antaa itsesi keskittyä nyt hetkeksi vain itseesi. Laukaise muutaman kerran oikein rauhallisesti ulos. Ja omaan tahtiin toisen kerran. Ja vielä muutama tahtiin. Voit ajatella, että olet vähän niin kuin ilmapallo tai joku tyyny, josta ilmat litistyy. Ja sitten kun tuntuu, että ei tarvitse enää huokailla, on jotenkin höllännyt sen huokailujen kautta riittävästi, niin voit pysähtyä huomaamaan oma hengitys just nyt. Voit laittaa toisen käden rinnan päälle, toinen alavatsalle. Ja ikään kuin tutkimusmatkailijana ne kädet havainnoida, että mitä ne huomaa. Mitä ne huomaa siellä rinnalla, mitä ne huomaa vatsalla. Millaista liikettä sisään ulos hengityksen tahdissa vatsalla ja rinnalla. Entä rinta ja vatsa? Mitä ne huomaa? Lämpöä, painoa. Millä lailla kädet tuntuu rinnan ja vatsan päällä? Jos huomaat, että yläkäsi, rinnan päällä oleva käsi liikkuu enemmän kuin alakäsi, niin voitko huomata kenties, että jännität jollain lailla vatsaa? Joko sen takia, että meillä on tämmöinen erikoinen ajatus, että vatsan sitä pitäisi pitää piukkana. Sehän ei suinkaan kehon kannalta ole hyvä. Silloin meidän hengitys ei pääse syvenemään. Eli jos voit huomion kiinnittää vatsalihaksiin ja antaa vatsalihasten rentoutua. Voitko huomata, että hengitysliike ikään kuin kevenee ja se menee luontaisemmin myös ihan sinne vatsan pohjaan saakka, palleaan vatsaan. Voit laskea kädet rennosti vartalon viereen ja antaa itsesi skannata sun kehoa varpaista lähtien. Mitä huomaat varpaissa, nilkoissa, pohkeissa, polvissa, etureisissä, takareisissä, pakaroissa. Mitä havaintoja teet, mitä aistit, mitä tuntemuksia? Voitko lempeä hyväksyvästi huomata sen kaiken? Jos haluat, niin antaa luvan jaloille rentoutua.
Siirrä huomio sormiin, kämmeniin, ranteisiin, kyynärvarsiin, kyynärpäihin, olkavärsiin, hartioihin. Mitä huomaat käsissä? Voitko suhtautua lempeä hyväksyvästi kaikkeen sitä, mitä huomaat? Ja halutessasi antaa käsillä luvan rentoutua. Mitä huomaat alavatsalla, lantioalueella, lonkissa, kokonaisuudessaan tällä alueella kehossa? Voitko suhtautua lempeä hyväksyvästi kaikkeen, mitä tällä alueella kehossasi on? Ja halutessasi antaa luvan rentoutua myös tälle osalle. Huomaa selkä, alaselkä, selkäranka kokonaisuudessaan, yläselkä, lavat, niska, kaula, leuka, kieli suussa, suun alueen ympärys kokonaisuudessaan, nenä, posket, silmän ympärykset, silmänlihakset, otsa, kulmat, korvat ja niskasta alkaen koko päälaki, takaa, sivuilta eteen, ikään kuin kiertäen koko sun pään. Ja hiukset. Ja voitko täältä selästä lähtien antaa ylävartalon lempeä hyväksyvästi olla niin kuin se juuri nyt on. Ja halutessasi luvan rentoutua. Ja mä pyydän sua nytten ikään kuin virittämään semmoisen rakkaudellisen, huolehtivan suhtautumisen koko kehoa ja itseäsi kohtaan. Sinun lupa asettaa itseäsi ykköspaikalle. Ja sinun lupa rakastaa sinun kehoasi. Antaa sen pysähtyä. Antaa sun aistia huomata jokainen osa kehosta. Lihakset, luut, verisuonet, sisäelimet, aivot, sydän. Sä olet ihmeellinen kapistus, sinun keho. Samanlainen kuin muilla ja samalla täysin uniikki. Samalla tavoin kuin sun kokemuksesi, mitä sä oot elämässä kokenut. Mitä sä rakastat? Mikä on sulle tärkeää? Mitä sä haluat elämässäsi vaalia?
Saat olla hetken kaiken tämän kanssa, kuunnella, kääntyä hetkeksi sisäänpäin. Kuulostellen joku kysymystä, mikä on mulle tärkeää, mitä haluan vaalia, mitä rakastan, tai sitten vain nauttia olotilasta hetken aikaa just näin. Huomaa millaista on olla omassa kehossa, omassa olotilassa juuri nyt. Millaista on olla minä juuri nyt. Se voi olla ihanaa, nautinnollista, miellyttävää tai sitten jotain muuta. Epämiellyttävää, tuskastuttavaa. Se on tärkeää, että sä annat itsellesi tilan, rohkenet ja annat itsellesi tilaa pysähtyä. Tulla yhteyteen sun kehon kanssa. Tulla yhteyteen rakkauden, lempeyden kanssa itseäsi kohtaan. Pysähtyä kuuntelemaan, mitä tarvitset, mikä on sulle tärkeää. Hengitä muutaman kerran vähän voimakkaammin sisään. Voit ajatella, että sä hengität sisään niin kuin kaikkea hyvää, mitä sä tarvitset, mitä sussa on. Ja kun sä hengität ulos, niin kuin ilmapallo sä täytyt sillä hyvällä. Eli sä hengität sisään kaikkea hyvää, mitä sussa on tai mitä sä oot huomannut tai mitä sä tarvitset. Ja kun sä hengität ulos, niin sä täytyt sillä. Tuntuu helpolta tai vaikealta, ei tarvitse suorittaa. Pääasia, että viipyilet. Ota mielikuvan kanssa hetken aikaa tai nautit vaan olostasi. Voit päästää pikkuhiljaa irti hengityksen keskittymisestä. Toivottavasti ehdit tehdä sen siinä määrin hyvälle mallille, kun nyt halusit. Suuntaa pikkuhiljaa huomio siihen, mitä voit kuulla tämän äänitteen, mun äänen ja tämän musiikin, luonnon äänien lisäksi muuta ympäriltäsi juuri nyt. Pikkuhiljaa alkaa liikutella varpaita, sormenpäitä, huomata se, mitä sun keho kaipaa just nyt. Kaipaako se pientä venyttelyä tai haukottelua, huokailua, mitä tahansa. Säilytä tää hieno yhteys, hyvä yhteys itseesi ja ikään kuin kehotietoisesti niin päätä omaan tahtiin tää harjoitus. Mä kiitän sua siitä, että sä annoit aikaa itsellesi ja olit kehosi ja oma hyvinvointisi äärellä. Kaikkea hyvää sulle